Se on moi, tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden videon pariin. Jos sua kiinnostaa asuntovaunulla tai asuntoautolla tai retkeiluautolla reissailu, niin nyt oot löytänyt oikeille kanavalle ja oikein videon pariin, sillä tästä videosta olisi tarkoitus aloittaa reissaaminen tuolla vaunulla. Suunnitelma on se, että me ollaan varattu jo ennakkoon laivamatka Helsingistä Tallinnaan ja se olisi tarkoitus itse asiassa huomenna lähtee laivalla asuntovaunun perässä Tallinnaan ja siitä sitten eteenpäin. Päämääränä tällä hetkellä ainakin vielä on Puola, itse asiassa Etelä-Puola, ja sinne päin olisi tarkoitus mennä. Ja suunnitelma on sille, että ajetaan aika varmaan suorilta, ei nyt ihan suoraa soittoa, mutta aika pitkälti, joka reippaasti kuitenkin sinne Etelä-Puolaan. Siellä on sitten vähän suunnitelmia ja käydään niitä sitten vähän myöhemmin läpi, mutta katsotaan vähän, että minkälaisella kombinaatiolla ollaan tässä nyt sitten lähdössä matkaa. Tässä on tietenkin vähän tehty jo ennakkoon valmisteluja ja ei ole ensimmäinen reissu, mitä tällä vaunulla tehdään. Tämä on meidän oma hobbyn vaunu ja tämä on tämmöinen mallilta yksiakselinen, olisiko ollut 545 tämä malli. Ja tällä olisi tarkoitus lähteä matkaan ja voitaisiin vähän katsoa tuosta sisältä, miltä tämä vaunu näyttää ja vähän katsotaan, mitkä on tän, koska sano kauden upgradeit sitten, eli mitä pieniä parannuksia on tehty, mitä on aikaisemmilta reissuilta opittu. Mennään tuonne vaunun sisään ja katsotaan, mitä sieltä tällä hetkellä löytyy. Meillä siis tällä hetkellä, no tietäjät tietää, ketkä on tän kokenut, niin on tällä hetkellä käynnissä siis reissun valmistelu. Tosinkin huomenna ollaan reissuun lähdössä ja nyt kovaa sitten vähän pakkaillaan vaunua ja itse katselen sitten myöskin tätä teknistä puolta ja auton pakkailua ja muuta, koska vanhalla autolla, kun vanhalla vaunu lähtee, niin ikinä ei tiedä mitä eteen tulee. Ja kommentoipa muuten tuohon alas, että tykkäätkö aina vähän varustella asuntovaunua tai asuntoautoa tai retkeiluautoa tai mitä ikinä, niin aina sitten vähän niin kuin joka kaudelle vähän niitä sellaisia pieniä puutteita, mitä oot huomannut, niin onko sulla tapana pistää aina vähän niin kuin upgradeata edelliseen kauteen verrattuna? Lähdetään vaikka tästä vaunun etuosasta liikkeelle ja ensimmäinen upgrade tälle kaudelle on tämmöinen ihan perinteinen radio. Tää on tämmönen Tivoli Audio radio. Löysin tää itse asiassa kirpparilta erittäin huokeeseen hintaan. Tää on nyt sitten toimii 12 voltilla. Täältä saadaan sitten tarvittaisi vähän musiikkia tänne vaunuun, jos haluaa vähän kuunnella musiikkireissussa. Mä koen itse, että en oo mikään siis silleen supermusiikin kuuntelija, mutta joskus voi olla ihan kiva tilanne sellainen, että voisit laittaa ton musiikin tosta radiosta ja vähän sillä lailla vaunun sisällä, niin se on upgrade numero 1. Upgrade numero 2 on semmoinen, että huomattiin tässä aikaisemmilla reissuilla, että kun tänne tullaan sisään, niin laitettiin tähän tämmönen jo matto, vähän niin kuin suojaamaan vaaleita verhoilua tai vaaleita niin kuin vaunun omaa mattoa, mikä täällä alla on. Ja tämä ei kuitenkaan riittänyt, koska käytännössä tässä oli semmoinen haaste, että sit kun tullaan sisään, ja tähän laittaa 4 ihmistä kenkänsä, niin tähän tulee aikamoinen semmoinen sekamelska. Ja varsinkin sitten, kun täällä vaunussa oleilee ja illalla menee nukkumaan, niin se alkoi vähän ärsyttämään. Joten taiteilin tähän tämmöisen ihan yleismallisen tämmöisen kehikon ja modasin sen sitten tähän sopivaan. Ja kiinnitin, että tämä on tämmöinen kuitenkin, että tämän voi nostaa tästä irti siivousta varten. Mutta kuitenkin silleen, että se pysyy tästä tukevasti niin kuin ajonkin aikana. Joten tähän saadaan siis kengät näppärästi. Se on tosi kiva nyt sitten. Niin tähän mahtuu 4 ihmisen kengät ihan riittävän hyvin. Sitten täältä löytyy keittiön kalusteryhmän alta, niin sinne asensin kiinteän kaasuhälyttimen. Eli tämmöisiä pieniä turvallisuusnäkökohtia. Niitä on aina hyvä vähän parannella. Se ei ole ikinä hukkaa heitettyä rahaa eikä aikaa mun mielestä. Sittenhän täältä löytyy tää, mistä tein jo aikaisemmin video, eli katto, ikkuna, missä on tuuletin integroitu siihen, tämmönen tuulen laadukas malli, ja tästä saadaan nyt sitten kattoikkunaa avattua, ja täältä saa sitten tuulettimen tosta, kun mä osaan vielä tätä käyttää, niin näköjään en osaa käyttää, mutta nyt se lähtee sitä pyörimään, eli siitä saadaan nyt sitten kuumina kesäiltoina ja miksei päivinäkin, niin saa sitten mukavasti vähän viilennettyä tätä vaunua. Etenkin ilta-aikaan ne, ketkä tietää, ketkä on niin kuin kokeillut tätä elämää, tämmöistä reissuelämää asuntoautolla tai vaunulla, missä ei sitten ole ilmastointia, niin tuommoinen tuuletin, kun saa ilman vaihtumaan illalla, niin ai että, se on kyllä niin kuin priceless, voisiko sanoa.
Sitten täällä takana, kun on kerrossängyt lapsille, niin nykyaikana kaikenlaisia älylaitteita ja puhelimia löytyy, joten ne pitää saada tietysti lataukseen yön ajaksi, ja miksei sitten päivälläkin jonnekin, niin tänne asensi tämmöisen yhden USB-latauspistokkeen, eli siitä saadaan nyt sitten älylaitteita ja muita lataukseen, että saadaan vähän niin kuin vaunua niin sanotusti ajanmukaiseksi. Siinä oli oikeastaan vaunun kaikki upgradeit tälle kesälle mun muistaakseni. Aikaisemminkin on jotain päivityksiä jo tehnyt. Jos sua ehdottomasti hei kiinnostaisi tästä vaunusta semmonen niin kuin täydellinen esittely kaikista varusteista, varusteluista, mitä on tehnyt, niin hei, kommentoipa tohon alas ehdottomasti, niin pistetään mietintää, jos semmoisen videon sitten vaikka tekis. Ja vaunuhan tietysti pitää vetää jollain vetoautolla, ja käydäs kattoon toi vetoauto seuraavaksi, ja itse asiassa mulla olisikin tässä vuorossa niin toi vetoauto. Ja pitää vähän rupea pakkailemaan sinne työkaluja ja muuta kaikkea pientä mukaan. Jos joskus sattuu tarviimaan, niin se on hyvä, että ne on sitten tossa mukana omassa autossa ja ei ole ihan sitten muiden varassa. Vetoautona tulee toimimaan tämmönen BMW 500-sarjalainen ja tää on malliltaan 525 diisseli neliveto eli X-Drive ja tää on todella mukava matka ajossa ja tommosessa vaunun vedossa. Tää tulee olemaan itse asiassa ensimmäinen varsinainen oikea vaunureissu tällä autolla. Ja mä oon toki nytten oon käyttänyt esimerkiksi kaasut tuli koeponnistettu, niin veteli vähän vaunua perässä ja erittäin mukava oli kyllä vetää, mutta todellisuushan sitten vasta tietysti nähdään, kun pääsee pidempään reissuun. Tänne auton katolle, niin täällä on alkuperäiset kattotelineet sekä alkuperäiset noi pyörätelineet, joten niihin on sitten tarkoitus saada kaksi aikuisten pyörää tänne katolle. Ja minkä takia katolle, niin tuommoisessa vaunussa toi kantavuus ei tietenkään ole mikään ihan kovin iso, joten pyrin sitten välttämään sitä, että tulisi ylikuormattua vaunua, joten auton katolle vaan tavaraa, niin saadaan sitten kombinaatiobalanssi. Avasin ton auton takaluukun tossa ja ajattelin, että rupeanpa nyt vähän täyttelemään sinne tavaroita, mutta tietenkään mä en vielä edes kattonut niitä tavaroita, mun pitää vähän miettiä, mitä kaikkea tavaraa mä otan. Yleensä mulla on ollut semmonen iso muovilaatikko, mihin mä vähän lastaan kaikki semmosia niinku työkaluja mukaan, semmosia yleisemmin tarvittavia. Ja sanotaanko niin, että jos joku pienimuotoinen remontti tulee, niin pystyy suoriutumaan siitä tien päällä mahdollisesti sitten itsekin. Tietenkin jos tulee joku iso, raskaampi remontti, niin sitten täytyy vaan turvautua paikalliseen apuun. Mutta siitä tuossa aikaisemmin mainittiin, että minnepä ollaan menossa. Ollaan siis menossa Etelä-Puolaan ja ihan niin onnellinen tarina tämä ei ole, että minkä takia just Etelä-Puolaan, vaan tämä Bemari siis on X-Drive 4-vetonen ja tässä just ennen tätä reissun lähtöä noin viikko sitten, niin huomasin, että toi jakovaihteisto tuossa alkaa pitää vähän epäilyttäviä ääniä ja sitten selvisi aika nopeasti, eli se on aika tyypillinen vika näissä. Ja löydin sitten tuolta netin ihmeellisestä maailmasta semmoisen aika suositun paikan, mihin esimerkiksi Suomesta ja Ruotsistakin porukka on mennyt, koska siellä ne on keskittynyt pelkästään noiden jakovaihteistojen korjaamiseen ja vaihtamiseen. Ja tästä videossa olisikin tarkoitus, tai tästä videosarjassa olisi tarkoitus mennä tosiaankin tuonne Etelä-Puolaan. Mulla on sinne varattuna siis ihan korjaamalle aika, ja tarkoitus olisi ajaa sinne muutaman päivän ja sitten varattu aikaa vastaan, niin ne nostaa auto ylös ja pistää jakovaihteisto kuntoon. Ja tästä tulee tämmönen todellinen jännitysnäytelmä, että miten tästä tulee käymään. Että onks meillä edes autoa enää, kun se nostetaan siellä nosturille ja sitten ne on huulipyöränä. Että no, me purettiin tää, mutta ei meillä kyllä osio tähän. No, katsotaan mitä tulee käymään, mutta ihan tämmönen pikku hintsi, että kannattaa pistää kanava tilaukseen, niin että missä on sitten noita tulevia videoita. Katsotaan mitä täältä tällä hetkellä löytyy. Aika hyvin kaiken näköistä. Mulla on siis normaalisti, aina kun vanhoilla autoilla ajelee, niin ihan perus kattava valikoima, niin kuin perus käsityökaluja tuossa mukana. Et on vähän pari erilaista hylsysarjaa, puolen tuuman, 1/4 ja sitten tuota akkukaapelia, lisäysöljyä, pakkasnestettä vähän ja ihan perus jotain niin kuin avaimia, ruuvimesseleitä, pihtejä. Mitä tässä nyt niin kuin näkyy, ja vähän paikkapulloa, noita, en viitti sanoa miksikä niitä sanotaan, vähän vasaraa, vähän teippiä ja jos jonkun näköistä hylsysarjaa tosiaankin pari erilaista.
Eli olen kyllä silleen valmistautunut ihan normitilanteessakin vähän jotain pientä tien päällä tekemään. Mutta nyt olisi tarkoitus ehkä vähän ottaa vielä tähän jotain ekstraa mukaan, niin ei sitten ainakaan jää siitä kiinni remonttitien päällä. Just vähän mietiskelin tuossa nyt rengaspaineita näihin takapyöriin, että kun toi vaunu kuitenkin jonkin verran tulee kuormittamaan tota koukkuu, ei nyt ihan hirveästi, mutta kyllä siihen varmaan tulee jonkin verran. Niin mä vähän nostan näitä paineita. No täällä on nyt jo aika reippaasti. Mutta mä varmaan laitan ne tonne jonnekin. Enpäs kerrokaan. Arvaappa muuten. Tai mitä suosittelet? Rengas koko on 225-57. Tässä vähän pois. Niin mitäpä suosittelisit rengaspaineeksi? Pistä kommenttia tuohon alas. No niin, tuli tuossa vähän pyörittyä talli ympäri ja mietitty, että mitä sitä niinku tarttis noita työkaluja, tarvikkeita tuollaiselle reissulle. Mekin kuitenkin käytetään olla siellä useampi viikko, niin on se hyvä olla niinku omasta takaa, mutta tietysti ei ihan liiallisuuksia viitti mennä, eli mitä hitsaskonetta en ota mukaan, enkä vähän tuossa mietin jo kulmahiomakorettakin, mutta siis ehkä en ota kuitenkaan. Et jos niin pahasti sit käy, niin ehkä sit on syytä jo hinauttaa auto jollekin paikalliselle Güntherille sinne korjattavaksi. Mutta katsotaan nyt vähän, että mitä tässä niin lähes mukaan. Ja saat ainakin kunnon naurut, jos et muuta. Ja kommentoi tuohon alas, että niin, onko sulla tapana varustautua pidempiin reissuihin? Lähit sitten vaunulla, asuntoautolla tai pelkällä autollakin jonnekin pidemmille reissuille. Niin mitä, onko sellaisia perusjuttuja, mitä tulee aina otettua mukaan? Niin pistähän kommenttiin, niin luen kyllä jokaisen kommentin. Mä oon tähän vähän kasannut sitä, ja tosiaankin se, mikä tuo takaluukus äsken näkyi, niin siellä on se mun perusvarustus, mikä kulkee aina autossa mukana, mutta tässä on nyt vähän ekstraa. Eli mä ajattelin ottaa sinne tommosen ihan pienen tunkin ja pukin. Voi olla vähän liioittelua, mutta kerran mun kävi silleen, että mä asuntovaunureissussa jouduin ihan tunkkiinkin käyttämään. Se oli kyllä tosi näppärä, kun oli kunnon, NS-kunnon tunkki. Sitten mulla on tommoinen yhden hyllysosarjan vielä mukaan, 3.8. tuumainen, niin erittäin suosittu mulla tallissa, niin se on hyvä. Vähän brake cleaneria VD40, siellä on tuollainen pieni inverteri, mulla on iso tuolla autossa, mutta ton saa niinku vaikka jotain läppäriä käytettyä sit autossa tarvittaisiin. Siellä on tuollainen kärkisarja milvaukkee, pakkasnesteet, sit tosta lähtee vähän tuommoista autoklymin fast glassia, että saa vähän ikkunoi putsattua. Otan tuollaisen käsipumpun ihan, koska meillä lähtee pari polkupyörää, niin jos sattuu jotain rengasrikkoja tai muita olemaan, ja miksei tuolla nyt vaikka sitten autorenkkaitakin pumppaile. Ja mitäs muuta? Sitten mulla on tuossa työpöydällä vähän, katsotaan, mä kasailin tähän vielä vähän jotain. Eli lähtee vähän otsalamppua, lähtee vähän johtoa, lähtee vähän nippusidettä, mittaa, parit erilaiset siirtoleukapihdit lähtee saha lähtee vähän mittaa, vähän lukkopihtiä, teräsharjaa. Lähtee työntömittakin näköjään jostain syystä. Sitten lähtee tuommoinen avainsarja. Mä ajattelin, kun tuolla autossa ei ole kovin hääppöset noin, niin mä nyt otan tuosta, mulla on tuommoinen uusi, mikä pyörii aina autossa toiseen, niin otetaanpa sekin mukaan. Alkaako tuntua jo liiallisuudelta? Kommentoi ehdottomasti tuohon alas, että onko tämä ihan sairautta jo niinku valmistautuu näin paljon, vai onko tämä niinku hyvä juttu? Että mä en oikein tiedä itsekään, että onko mä niin... varautuja ja haluan olla aina omavarainen, mahdollisimman omavarainen, vai onko tämä joku sairauden piirre? Sitten olisi vähän tuohon vaunuun liittyvää tavaraa. Sitten lähtee toinen kakka, pissapönttö vielä, eli siellä tuommoinen kasetti, niin mulla on ihan tuommoinen uusi käyttämätön, hommasin silloin joskus, kun tuo vaunu hommattiin, niin jos käy silleen, että ei saakaan tyhjennettyä jossain, niin sitten vaan vaihtaa sen haisevan tänne kassiin ja tuosta pistää pressin tyhjän sinne, niin kiva käydä kakilla. Ja sitten mä otan akkukoneen ihan sen takia mukaan, koska silloin kiva ruuvata noin tukijalat, ja se on kyllä ihan niin kuin ykkönen manuaalisesti käsin, niin ei kyllä kukaan hullu veivaile. Lähtee parit akut, Lidlin akut lähtee tuommoiseen Lidli-imuriin, se on siellä vaunun sisällä. Sitten tuossa on tuommoisia tukipaloja noiden tukijalkojen alle. Sitten voi tehdä semmoisia torneja, jos on vähän pehmeämpää tai kaltevaa pintaa. Sitten lähtee kaksi eri sähköjohtoa, karavan kaapelia, normijatkojohto. Tätä mä oon miettinyt, että tää Suomessa ei ehkä tarvii, mutta en oo kyllä vielä tuolla Baltiassa ainakaan aikaisemmin niin tarvinnut kyllä tota. Eli ihan perusjatkojohto. Sitten lähtee noita
kasetti-WC:n noita, mitä ne on nyt hajusteita tai noita aineita. Tietysti lisäpeilit lähtee, yksi jatkojohto lähtee, vähän sateenvarjo ja sitten lähtee tommonen ramppi, eli jos vaunu ei saakaan niinku silleen vaateriin ajettua, niin sit voit olla toisen pyörän ajaa sitten tommosen rampin päälle, niin saa sitten niinku, on kivempi vähän nukkua, kun ei tarvitse olla niinku, tiedätkö, kyllä sä tiedät. Sitten tässä on vielä noita meidän polkupyöräkammoja, eli tossa on tommonen työnnettävä lastenkärry, tai sitten sen saa polkupyörään kiinni. Se on ollut tosi kiva meidän reissuilla. Eli pystyy, kun ollaan parkissa jossain tai jossain kaupungissa auton kanssa reissussa, niin ei muuta kuin tosta kasaa kärryn ihan muutamassa sekunnissa. Ja sitten se voi kytkeä pyöriä kiinni, meillä lähtee kaksi aikuisten pyörää, niin se on kyllä tosi kiva sit pyöräillä tuo kaupungissa. Ja koko perhe pääsee mukaan ja ihan oikeasti mä sanon, että niin kuin jotkut kaupungit, ihan Suomessakin, niin avautuu ihan eri tavalla, kun sä jalkaudut sinne, ja sit varsinkin kun sä menet pyörällä. Sä näet pyörällä niin paljon enemmän kuin, että sä kävelisit vaan. Niin toi pyöräily kaupungeissa, niin ihan ykkösjuttu reissuilla ainakin meillä. Ja kaikki nämä pitäisi sit saada mahtumaan tänne takakonttiin. Eli tosiaankin ei viitte tuota vaunua rasittaa ja kuormittaa, vaan mahdollisimman paljon sitten tänne takakonttiin. Eli noi työkalut tulee tonne. No tietysti noi vaunun tarvikkeet, mitä näet, ne tulee tonne vaunuun. Joko sinne etukoteloon tai sisälle. Ja varmaan toi pyöräkärry, niin sekin tulee tänne. Ja sit tonne katolle tosiaankin tulee noi polkupyörät. Sen verran olen kuitenkin köyhä, että laivamatkan ajaksi niin joudun ottaa noin pyörät tonne vaunun sisään, koska se on ihan älytön juttu mun mielestä, että tavallaan mä ymmärrän sen, tavallaan mä en ymmärrä sitä ollenkaan, että kun tää auton korkeus, noin pyörät katolla, niin on suurin piirtein samaa luokkaa kuin toi vaunu, ja sitten me ajetaan kuitenkin aina sinne rahtipuolelle niiden rekkojen väliin sinne. Mut sitten, siitä menisi lisähintaa, jos ne pyörät on siellä katolla, mutta käytännössä se ei vie yhtään tilaa kuitenkaan sieltä laivan autokannelta yhtään enempää, mutta silti niistä menee lisähintaa, joten sitten jos haluaa säästää ison rahan, niin ei muuta kuin nostaa ne laivamatka-ajaksi tonne vaunun sisään. Ja tosiaankin tästä reissusta tulee olemaan todella mielenkiintoinen, ehkä ekaa kertaa itselle sen takia, koska mä tuun ensimmäistä kertaa varsinaisesti, tai ainakin pyrin, tässä on kova pyrkimys siihen, että mä saisin kuvattua tämän reissun, tehtyä sitten muutaman jakson tänne, just ehkä sulle katsottavaksi. Sen lisäksi tässä on se, että toi auto, tosiaankin tuossa on toi jakovaihteisto nyt vähän, kyllä se niinku toimii, mutta se vähän jännittää, että kestääkö se sinne Puolaan asti, ja onko siellä, odottaako siellä Puolassa meitä se varattu aika sinne korjaamolle, ja minkälainen se korjaamo on, niin tästä tulee todella mielenkiintoinen reissu, ja matkallahan voi tapahtua mitä vaan. Meillä on, ja mulla on vähän silleen ollut tapana ton vaunun kaa, kun se antaa sen vapauden, että ei tarvii suunnitella oikeastaan mitään, niin sen takia meillä ei ole mitään varattuna sinne muuta kuin se laivamatka Helsingistä Tallinnaa. Me asutaan tässä Helsingin kupeessa, voisiko sanoa, niin meillä ei ole mikään kovea homma mennä sinne Helsinkiin ja sitten lähteä siitä laivalla, joten ei tarvii ajaa ensin puolta Suomeen, että pääsee Helsinkiin, vaan se on tossa kivasti suht lähellä. Ja sitten siitä vaan eteenpäin ja mennään vaan sitten sinne, mihin nokka näyttää niin sanotusti ja miten kauan auto toimii. Mutta katsotaan, mitä tästä tulee. Ja niin mä otan tosiaankin kamerat mukaan ja yritän sitten kuvailla siellä vähän videoa just ehkä sulle. Ja hei, kiitoksia kun katsoit tämän videon. Mä rupean nyt pakkailemaan noita autoa, noita kamoja. Ja katsotaan vielä vähän kohta, että miltä se näyttää, kun mä saan sen pakattua. Ja sitten ei muuta kuin matka alkakoon. Täältä näyttää nyt auton takakontti, eli tuohon tuli toi pyöräkärry ja sitten tuolla, voisiko sanoa, tuolla ihan perällä on se työkalulaatikko. Ja tähän jää nyt ihan vielä kivasti tilaa sitten jollekin pienille tavaroille, jos niikseen tulee. Ja mun mielestä toi kulkee ihan turvallisesti tossa ja tarvittaessa sen voisit laittaa kyllä liinalla tai jollain hihnalla tosta kiinnikin, jos alkaa mietityttämään. Noi on muuten tosi hyvät noi Milenkon peilit, ne kiinnittyy tähän auton peiliin tolleen, niin kuin, se on tosi ohut ja se menee tuonne niin väliin, niin nämä on kyllä tosi hyvät ja laadukkaat. Ja sitten tulee tuo suojapussi, niin sitten kun itse tarvii, niin ne saa sinne kivasti säilöön, niin tykkään kyllä oikein kivasti noista. Et on kyllä erittäin hyvät niin kuin ajossa. Et jossain hiekkatiellä tietysti huomaa, että se vapisee, kun se on tuommoisen tangon päässä tuossa noin, mutta niin kuin normaalisti tuolla niin sanotusti pikiteillä, niin
erittäin loistavat peilit. Mut hei, kiitoksia, katsot videon loppuun asti. Tää oli tässä ja seuraavassa jaksossa. Jos semmonen tulee, niin sitten ollaankin jo kova vauhtia matkalla vaunu perässä. Mut se on. Kiitos ja moi!